Hyvää iltaa. Sää jatkuu nyt viikonloppuna varsin lauhana maan eteläosassa. Myös sateisena ja myrskyn matalakin on tulossa kohti Suomea. Pilvisyys on runsasta tällä hetkellä ja paikoin satelee. Lämpötila on nollan vaiheilla tai vähän plussan puolella. Idässä ja pohjoisessa on pikkupakkasta. Ja meille virtaa nyt hyvin lämmintä ja kosteaa ilmaa lännestä. Sateita tulee yksi toisensa perään ja matalapaine ylittää Suomen. Se lisää tuulia ja vähitellen tuulet kääntyvät hieman pohjoisen puolelle ja ajoittain kylmenee lähinnä Pohjois-Lapissa ja Lapissa, mutta etelässä on varsin lämmintä. Huomenna aamulla pilvisyys on runsasta koko maassa. Sadealue on saapunut Suomeen ja ylittää Suomea, liikkuu kohti itää. Lämpötila on etelässä ja plussan puolella ja niinpä sateet tulevat osaksi vetenä. Idässä ja pohjoisessa lämpötila on nollassa tai vähän pakkasen puolella ja sateet tulevat lumena. Tuulet voimistuvat ja iltapäivällä eteläisillä ja varsinkin läntisillä merialueilla ajoittain voi olla jopa myrskylukemia, tuuli on kovaa. Ja tuon yhtenäisen sateen jälkipuolella joitakin sadekuuroja tulee vielä, mutta taivas repeää ja aurinkoa näkyy. Lämpötila kohoaa ylimmillä jopa 4-5 asteeseen. Idässä pilvisellä alueella ollaan noin 0 asteen tuntumassa. Pohjoisessa niin ikään pilvisyys on runsasta ja siellä satelee, lunta tulee yleisesti ja lämpötila on pakkasen puolella tuon rintamavyöhykkeen pohjoispuolella. Sen eteläpuolella ollaan hieman plussan puolella. Ja tästä nuo sateet liikkuvat sitten kohti itää ja pohjoisosaltaan sateet ovat työntymässä kohti etelää. Pohjoiseen virtaa jo kuivempaa ja kylmempää ilmaa ja sitten lauantaina sateita tulee lähinnä Oulun läänin korkeudella. Sateet heikkenevät kuitenkin samalla. Pohjoisessa sää muuttuu poutaiseksi ja aurinkoiseksi, pakkastaa 5-10 astetta. Etelässä on edelleenkin varsin lauhaa, lämpötila on selvästi plussan puolella. Ja sitten nuo sateet liikkuvat kohti etelää ja lisää kylmää ilmaa virtaa pohjoiseen ja itään, mutta sitten sunnuntaina lännestä on saapumassa jo uusi sadealue. Sen sateet alkavat lumena, mutta etelässä tulevat myös vetenä ja vähitellen ne liikkuvat kohti itää. Idässä on kuitenkin iltapäivällä vielä pakkasta samoin Lapissa. Nyt mukavaa illan jatkoa.